minkä takia. Uskomatonta. Okei, kävellään poispäin, niin ei voi syyttää. Nyt otetaan pyörätietoja ja... Kato, nyt se tulee... Mörkö seuraa meitä tänne puistoon. 2 mörköä ei oo todellista. Ei, 2 mörköä ja sen perässä vielä Maija. Silti. Jumalauti. Ne pelkää, että me mennään tonne. Ja 4 auto kaahaa. Ei, ne astuu ulos autosta. Ne tulee oikeesti tänne. Oh, hullut maailma. Kiinni. Juoksee tänne päin. Vitu hullut ihan oikeesti. Me ollaan katsotaan vaan. Odotaan. Joo, elikkä mikähän siinä oli sitten? Oliko se, ne halus nimenomaan Tillase. Mitähän siinä nyt tapahtui? Kyllä. Elikkä ne Tillaseen ne hermostui jostain syystä, mutta minkä takia ne pitää olla 4 poliisiautoa nappaamaan Tillanen? 2 mörköä, 2 joukkojen hallintaporukkaa ja 2 Maijaa. Tää on pelottavaa. Mä oikeesti pelkäsin, kun noi saatana hullut tulee tuolta ja lähtee juoksee meidän perään. Ja... Hevosen lannalla oli sitten. Oliko siinä sellainen? Se alkoi sitä tekemään sitten, okei. Poliisin lahjoa, mutta lahjus ei nähtävästi ollut riittävä. No voi ei. Ensi kerralla pitäisi olla pussillinen seteleitä. Poliisi on täysin sekasin. Aivan täysin sekasin. Muutamaa ei tää ole enää Suomi. Rauhallista ihmistä jahdataan 2 joukkojen hallinta-autolla ja 2 Maijalla. Kyllä. Mellakkavarusteet päällä, rauhallisia ihmisiä, jotka ei tehnyt kenellekään mitään. Ja meitä on 5 henkeä tässä. Tillanen. Ai tuolta tulee auto, meitä vasta poliisiauto tulee. Katsotaan. Ei oo mitään syytä ottaa meitä kiinni. Me ei oo tehnyt tuolla ja Mörkö seuraa meitä tuolta. Jumalauta. Päivästä ihmiset, kuvatkaa, todistakaa nyt poliisi hullu. Poliisiväkivalta. Ehkä sä voit auttaa meitä tätä poliisiväkivaltaa vastaan. Sähän oot tätä päättäjää. Joo, ei hätä, mutta sehän on lapsi mukana kai, joo. On joo. Mutta sieltä poliisi johtaa meitä, vaikka me ei olla tehty kenellekään mitään. Mä tiedän, että sä oot rehellinen ihminen ja kannatat myös niinku tätä sananvapautta ja kansalaisen